Moi! Mä oon Mika Fitness-tukulta. Ja tämän päivän pikavinkkinä me tehdään takareisiä alataljassa. Me tehdään erikoinen variaatio suorin jaloin maastavedosta. Otetaan tämmönen suora kahva, tanko, hartialevyinen ote. Ja lähdetään tekemään niin kuin suorin jaloin maastavetoakin tehtäis tangolla. Eli kroppa tonne suoraksi, polvet pieneen joustoon ja lähdetään tuomaan sitä tankoa kohti alas nilkkoja. Ja tässä tää on niinku oikeastaan helpompi versio suorin jaloin maastavedosta, koska sun ei tarvitse olla pää alassuin tangon kanssa, vaan sä voit keskittyä todella hyvin ja eristäen tuohon takareiteen ja siihen venytykseen. Polvien jouston kanssa sä pystyt pelaamaan sitä venytystä, että kuin rajun venytyksen sä haluat. Suoremmaksi jalka, niin rajumpi venytys ja vähän enempi koukkuu, niin se helpottaa se paine siellä. 10, 15, ehkä jopa 20 toistoa vähän kevyemmällä painolla ja 4-5 sarjaa tuntuu tosi hyvältä. Jes, se oli tämän päivän pikavinkki. Muistakaa seurata Fitness-tukun YouTube-kanavaa, heittäkää kyssäriä ja katsokaa mitä seuraavaksi tapahtuu siellä kanavalla. Uusia treenivideoita. Boom!